Teekö sä itsari? Ota lääkkeen. Onko sun paljonkin taudeja? Sulla on enemmän tabui kuin lestadiolaisia. Tässä ollaan vitamiini, hivenäinen ja kaikki semmosia. Mitä nämä on? Ota sä tämmösiä? Koski. Kui varten? Varmuudeksi. Syöksä sä unilääkkeitä? Joskus. Eikö sä pysty rentoutumaan vai? Mä hermostun, jos mä rentoudun. Kuin niin? Jos mä yritän rentoutua, mä pelkkään koko aika, että mä muista, mistä mun pit hermostua. Mä en käsitä, kun sä syöt unitableteja ja ehkäisypillerejä yhtä aikaa. Eikö ne kumot toisessa? Ottaisit se unitabletin vähän aikaisemmin illalla, niin ehkäisytabletti olisi ihan tarpeeton.